No, pitkä ajanjakso on tulossa nyt päätökseen, kun ajattelee tätä, että ihan siltä K-pojista asti, kun on lähtenyt, että siellä aloitettiin tuolla Salmelan koulun salissa niin rätkimään tuota tennispalloa muovimailalla, niin mihin päätepisteeseen ollaan tultu, niin eihän sitä ikinä olisi voinut kuvitellakaan, että minkälaisen huipennuksen tämä koko aikakausi saa. No, se on ollut kyllä niin kuin, sanotaanko, että sieltä kun C-pojista ollaan tultu ylöspäin, niin varmasti niin kuin iso osan elämästä ja ajasta vienyt kyllä pesäpallo, ja pesäpallon ehtoilla oikeastaan aina mennyt. Ja toki mitä Jyvi on antanut mulle, niin erinomaisen hyvät lähtimet niin kuin muuhunkin elämään, että kaikkea mitä niin kuin tuolla muualla elämässä, työelämässä tarvitaan, niin kaikkea tämmöisiä oppeja on saanut sitten sieltä, että hyvin hyvät lähtimet on lähtenyt jatkamaan. Jos lähtee niin kuin miettimään, että 2010 puolelta, kun pääsi vähän niin kuin kolkuttelemaan ensimmäisiä Superin pelejä, ja hienoja omia idoleita on ollut niin kuin joukkue täynnä, ja varsinkin sitten ehkä se, että 2011 kausi, että se oli niin kuin lähes kokonainen ensimmäinen kausi Superia, ja sitten sielläkin aivan käsittämättömän hienot finaalit päästiin pelaamaan ja ensimmäisiä Suomen mestaruuksia sinä vuonna maistelemaan, niin kyllähän se niin kuin on ollut hienoa ja on ollut etuoikeutettu, että on päässyt pelaamaan oman kasvattajaseuran paidassa näin pitkään ja ollut vielä isossa roolissa ja päässyt omien idoleiden kanssa ja hyvien ystävien kanssa pelaamaan pesäpalloa, niin eihän sitä ole voinut kuin nauttia matkasta. Ehkä jos vertaa siihen 2011 vuoden Niko Korosiin, niin jos ei lasketa värjättyä tukkaa, niin semmoinen paljon ehkä kärsimättömämpi oli ja helposti tuskastuva niin kuin omiin suorituksiin, mutta että versus sitten sitä matkalla, niin on tullut aika paljon kärsivällisyyttä ja hermoja lisää. Ja sitä on varmasti niin kuin oppinut näiltä kokeneemmilta konkareilta ja yrittänyt siirtää niitä oppeja myös vähän nuoremmallekin polvelle. Mutta sitten kun katsoo, että miten nuorista pelaajista on kasvanut jo, tänne on tullut tosi kypsineen mukaan tähän rinkiin, niin ei niitä ole oikeastaan tarvinnut opastaa, että omalla esimerkillä yrittänyt näyttää vaan, että mihin suuntaan sitä kannattaa lähteä. Ne ensimmäiset mestaruudet varmasti jää mieleen, että ei niin kuin läheskään puolia enää muista niistä muista runkosarjan peleistä, että mitä siellä on sattunut ja tapahtunut, mutta että kyllähän niin kuin päällimmäisenä mieleen jääpi se, että mikä porukka meillä on ollut aina kasassa. Ja sitten sekin, että hieno oli Jymyssä, että kun suuri osa on asunut paikkakunnalla, niin suurimmista osasta on kuitenkin tullut hyviä ystäviä, paljon oltu tekemisissä, niin se on varmaan sitten hitsannut sitä porukkaa yhteen niin kuin tänäkin vuonna. Että jos oli hyvä joukkuehenki on ennen kautta lähtiessä, niin se hitsautui vielä niin kuin kauan aikana vielä tiiviimmäksi ja sitten lopputulos on nähtävissä. No, kyllähän se oli niin kuin ensinnäkin, just fiilisteli Kallen kanssa tuossa mökillä, että mikä huipentuma, että sai sen viimeisen palon ottaa kiinni ja pääsi tuulettamaan heti sitä mestaruutta, mutta ei siitä oikein. Se oli semmoinen tunnemyrsky päällimmäisenä mielessä, kun se mestaruus ratkesi, että sitä ei oikein enää muista, että mitä kaikkea siinä on käyty läpi. Mutta tämän parempaa kruunua tälle Jymy-taipaleelle tähän asti, niin voi toivoa. Että. Ja se toi semmoisen tietynlaisen lisää ruiskea ainakin omaan tekemiseen, että haluaa niin kuin Jymyssä mestaruuteen lopettaa homma. Omalta osaltani haluan kiittää kyllä niin koko Jymy-yhteisöä, organisaatio ja ennen kaikkea kannattajia, ketkä on ollut omalla Jymy-matkalla tukemassa omaa uraa, ja erittäin paljon ikimuistoisia hetkiä ollaan tällä matkalla saatu ja koettu. Kiitoksia.